Jani-Rita, Jokerit sai kaulaansa viime kauden jälkeen pronssimitalit. Mitä menneestä vuodesta jäi päällimmäisenä mieleen? No joo, se oli vähän ehkä semmoista vuoristorataa, että meillä oli tosi hyvä harjoituskausi, voitettiin pelejä, päästiin European Trophyn lopputurnaukseen treenipelejen kautta. Sitten sarja aloitettiin tosi vahvasti, oltiin ihan siellä kärkikahinoissa. Sitten alkoi pieni loukkaantumissuma ja alkoi semmoista pientä vuoristorataa olla, että tuli tappioputki ja voittoputki vuorotteli. Et vähän semmoinen vuoristorata, niin kuin sitten playoffeissakin, että oli tosi hyviä vaiheita Jeffkot vastaan, sitten taas Ippi vastaan. Ei päästy ehkä ihan siihen parhaaseen, että harmittamaan jäi, että kyllä me lähdettiin sitä kultaa hakemaan. Kyllä se pronssikin tietenkin vähän lämmittää, mutta ei se ole sitä, mitä lähdettiin hakemaan. Että semmoinen pieni pettymyksen maku just sen vuoristoradan kautta jäi tuosta mieleen. Tietenkin omalla kohdalla kanssa, että oli semmoisia tosi hyviä jaksoja ja sitten taas oli semmoisia vaikumpia jaksoja. Enemmän pitäisi saada vasta tasaisuutta siinä. Jätit lukion kesken nuorena ja kirjoitit ylioppilaaksi vasta vuonna 2007. Mikä oli tämän ratkaisun takana tuolloin? Joo, mä pääsin Haukilahden tähän jääkiekkolinjalle lukioon ja siellä vuoden kävi ja sitten mä pääsin jo tosi nuorena. Mä tein 16-vuotiaana ensimmäisen liigasopimuksen ja 17-vuotiaana pääsin päätoimisesti liigan mukaan. Ja liigaharjoitukset oli sama aikaa sitten kuin koulun käynti ja siinä vaiheessa päätin vaan alkaa panostaa enemmän jääkiekkoa. Päätin sitten, että se koulu jää, kun kumminkin pääsin niin nuorena liigan mukaan, oli varausta tulossa ja sitten varattiin ensimmäisellä kierroksella NHL, niin sitten ajattelin, että katsotaan tämä jääkiekkokortti tästä nyt, että tähän panostaan täysillä. Pääsinkin NHL:ään asti, mutta sitten ei ihan rahkeet riittänyt siihen, että olisi tullut vakiopelaaja NHL:ssä. Ja kyllä mä oon tyytyväinen ratkaisuun ja sitten tulin takaisin Suomeen, niin totta kai se oli sitten itsestään selvää, että kouluun menen takaisin kumminkin. Lätkäura silloin jossain vaiheessa loppuun, niin se on hyvä olla jonkunnäköinen suunnitelma sitten siellä takataskussa, että menee työelämä on kumminkin tosi monta vuotta jäljellä tuossa noin kaiken. Se avaa vähän enemmän ovia sitten, jos on koulutus kun lätkä loppuu. Ja ainakin joku semmoinen suunnitelma, mitä aikoo tehdä. Missä opiskelet tällä hetkellä? No mä oon ollut nyt muutaman vuoden tuossa Aalto-yliopiston avoimella kursseja käynyt. Ja nyt mä pääsin sisään kauppakorkeeseen sitten viime kesänä. Ja nyt oon pitänyt viime talven pidin välivuotta meille mulla on nuori tytär kotona, niin halusin sitten käyttää myös aikaa nuoren tyttären kanssa oleskelua. Mä oon tosiaan 2 vuotta käynyt nyt kauppakorkean opintoja ja 3 vuotta olisi jäljellä, että niitä sitten tässä pikkuhiljaa lätkän ohella käy. Kyllä sen pystyy helposti, kun vähän suunnittelee etukäteen eikä ahmihdi liikaa, niin sen pystyy hoitamaan. Että varsinkin toi avoimen tunnit, kun ne on iltasella, niin ne sopii hyvin, kun on kuitenkin aamupäiväisen treenin, mistä illalla voi käydä koulussa lukemassa luontoja. Nyt mä ensimmäistä kertaa vasta tutustuin tähän urheaan. Kuulin siitä joukkuekaverilta, joka Jyrki Louhelta pelatti joskus aikoinaan yhdessä, niin hän on sitten kanssa kauppakorkeassa opiskelija. Hän sanoi, että tämmöinen on. Että kun mä hänelle sanoin, että se on välillä vaikeaa, kun just sattuu olla just se tentti silloin, kun on peli ja sitten seuraavaan vasta parin kuukauden päästä on uudet kurssit ja sitten ne asiat kerkeä vähän unohtuu, niin hän sanoi, että koita tämmöistä juttua, että siitä voisi olla sulle apua, että he tekevät Aalto-yliopiston kanssa yhteistyötä. Sitten mä tosiaan viime kesänä liityin tähän urheaan ja sitten nyt tosiaan mulla oli se välivuosi, niin sitten vasta tulevaisuudessa näkee, miten tästä mulle hyötyy. Teillä on nyt täällä kesäharjoitukset käynnissä ja ne jatkuvat hamaan syksyn sitten, kun liigakausi alkaa. Miten tämä kesäharjoittelu eroaa sitten siitä, kun pelit ovat pyörähtäneet käyntiin ja treenataan silloin talvella? No joo, meillä on nyt 5 viikon tämmöinen jakso, kun treenataan yhdessä joukkueen kanssa. Sitten on 6 viikon omatoiminen jakso ja sitten alkaa taas syksyllä yhteiset harjoitukset. Nythän tämä on tämmöinen vähän niin kuin peruskuntokausi tavallaan, että me tehdään pitkiä harjoitteita, 3 tunnin harjoitteita joka päivä maanantaista perjantaihin. Ja erinäköisiä painotuksia on näissä harjoitteissa, joissa on kimmosuutta, sitten on taas vähän lihaskuntoa ja on pelisysteemiä käydään läpi ja pidetään luistelukuntoa yllä. Tämä kesä on vähän tämmöinen peruskuntokausi ja se luo pohjan sitten sille kaudelle, että silloin kaudella sitten jaksaa. Miten vietät kesää sitten harjoitusten ulkopuolella? Ihan se menee rentoutuessa ja sitten tuossa vähän yli vuosi sitten muutettiin uuteen kotiin perheen kanssa, niin siellä on pihatöissä, että mä oon nyt laitellut vähän pihaa, se on aivan uusi asia mulle ja oon vähän googlaillut, että miten niitä pihatöitä ja kasveja puita istutellaan, että siinä se on mennyt, kun on niitä laitellut. Olet saanut joukkueesi sisällä lempinimen Polle. Pidätkö enemmän feikkipolle vai toimistopolle lempinimestä? Joo, no se vähän riippuu tilanteesta, mutta Polle joo, se on joskus nuorena saanut semmoisen lempinimen huoltajilta nuorena, kun ne oli kovia ravimiehiä ja sitten ne vähän tykkäsivät, että mä menen vähän samalla tavalla kuin ravihevoset
mä menen yksin kiekon kanssa enkä syöttele, ne alkoi kirjoittelemaan sitten ravihevosten nimiä mun mailoihin. Ja silloin vielä ei ollut omia mailoja, ne kirjoitti ravihevosten nimiä mailoihin. Ja sitä kautta sitten syntyi se Polle -lempinimi. Se on säilynyt tähän päivään asti.